Viitala Ylihärmästä Suomesta. Olen työskennellyt täällä DVI-klinikalla enemmän kuin 10 kertaa. Kokemukseni täältä ovat erittäin hyvät. Koko henkilökunta on tosi lämmintä ja ystävällistä. Myöskin vapaaehtoiset hammaslääkärit, jotka tulevat työskentelemään, niin ovat avuliaita toisilleen. Ja olen kokenut tämän työn erittäin tärkeänä, koska nämä lapset ei saisi hammashoitoa muuten kuin tässä klinikassa. Nämä perheet ovat todella köyhiä ja heillä ei olisi varaa ostaa hammashoitoa yksityiseltä hammaslääkäriltä. Toivotan kaikkea parasta DVI-klinikalle tulevina vuosina ja toivon, että tämä työ jatkuu pitkän aikaa. Kiitos.